ihan päässä. Ja tuolla sellainen aina menossa ylämäkeen ja siellä tulee varmaan auto. Niin. Joo, joo. Laittana. Joo, joo, no vaan sitten menee. Niin. Sitten tuolla taas. Joo. Mitä sä kuvaat? Kuvailen palaan. Tilannetta. Niin. Se on varmaan jännä. Kun sattunut olemaan mukaan. On ihmeellinen kamera. Ei siis niin kauhean tarkkaa kuvaa saa, mutta... Niin, mutta kumminkin. Niin. Ajattelin, että on niin kuin peili. Thank you.
Netten kaveri, jota otat. Kyllä mä sen nettiin varmaan laitan. Kyllä mä melkein juu. Oma idea. Joo. Jännä, kun ne yritti tonne päin. Mä sitten sanoin, että autoilijan noiden, mutta ei niillä ollut järkeä. Mä sanoin, että hyvänäkö, vetäkää tänne päin. Eihän se tonne, kun vetä suoravoiman muotoon, eihän millään sinne mennyt, rikkonut paikat vaan. Mä ajattelin, että ihmiset on autoilijoita, mutta ei sen vertaa tajuta heille. Yritti katsoa tonne bensamuotoasemalle vetää. Thank you.